tässä erätunti. Poltettu pari tuntia tässä näin, niin perunasalatti. Muovi antaa semmosen pikantin maun. Ja pikkuhiljaisesti tuo noin sivellään reunojen päälle. Musta savuna. Perkele meidän dipit on palannut. Joo, ei kannata polttaa niin kauan. Tervetuloa Ollin kokkikouluun. Ollin kokkikoulu. Tässä on näköjään, tää ei paljon pala. Otta rentto. Heittä seka. Mitä pikampi maku, sen parempi vittu selkä. Se on liian kestä. In flame. Tuossa voisi antaa Michelin. Sano huomenta äijää totta, vittu Konala ensimmäinen vittu Michelin ravintola. Ravintola Vaahtara. 140.